18.12.12. Se on jälleen kerran Videobookin videojoulukalenteri täältä suoraan täältä Tampereen videotunturilta. Oi, oi, oi. Ja hei, tänään mulla onkin sitten vähän kummallisempi filmi. Filmi, jota koskaan ei ole julkaistu Suomessa. Ja filmi, jossa nähdään pääosissa tämmönen kohtalaisen suuri videofilmitähti, jonka ensimmäinen elokuva tämä oli. Ja tämä on Pukin rakastama Kauhua, joten nyt sitten perheen piltit pois heti ruudun äärestä, nimittäin nyt on kauheuksia luvassa. Ja muista heti, kun tiedät, mistä elokuvasta puhun, paina tykkää. Ja kun tiedät, kun tämä elokuva on paljastettu, niin sinulla on mahdollisuus sitten voittaa tämä elokuva Pukin konttiin, kun kommentoit tätä videoa sitten tänne kuvaruudun alakertaan. Joten nämä on se simppelit säädöt, jotka varmastikin ovat tuttuja jo tässä vaiheessa joulukalenteria. Niin, joo. Tämä on, niin kuin sanottu, ei ole ikinä julkaistu Suomessa, joten nyt joudutte kuuntelemaan Lontoota, kun luen teille hieman tätä takakantta sitten. Something is very wrong in the normally quiet suburban Crestview High School. Once merely a place of education, the school is eerily becoming a faculty of murder. A cheerleader that has been stabbed to death under the grandstand and art teachers melted in his own kiln. The music teacher carotted with the piano wire, the gym teacher cutted on the trampoline. Who is next? For some teenagers, getting through high school can be just plain murder. Joo, eli tästä varmaan nokkelimmat päättelivät siitä, että kyseessä on niin sanottu teini slasher, ja tämä on vuodelta 1988, joo kyllä. Eli tämähän on sitten tämmöisen amerikkalaisen teini slasher, 80-luvun slasher-boomin ihan viimeisiä hengenvetoja sitten, ja eilen justiin katselin tämän elokuvan sitten uudelta Brannigalta Vinegar Syndromen Blu-raylta siitä sitten, ja olin aikaisemminkin nähnyt, koska aikaisemmin löytyi tämä DVD sitten hyllystä, mutta nyt on Blu-ray sitten plakkarissa ja se tuli katsottua. Ja täytyy kyllä sanoa, että ei tämä kyllä mun mielestä kyllä ihan niinku terävimpään kärkeen mene. Eli tämä on käytännössä niinku, tässä on kaksi kaverusta, kaksi äijää, kaksi jätkää ja sitten muija. Ja sen muijan isä lähtee sitten mettälle retkelle, se on ensimmäinen uhri tässä vai onko. Tässä murhamysteerissä ja sitten niin kuin, tässä niin kuin alkaa sitten niin kuin tyyppejä sitten tapetaan tuolla high schoolissa sitten. Tämä ei ole mitenkään jouluun liittyvää eikä mitään semmoista. Niitä alkaa putoilemaan siellä sitten. Ja sitten tämä on niin kuin ehkä enemmänkin semmoinen niin kuin, vähän niin kuin kolmiodraama sitten näiden kahden pojan ja sitten yhden tytön välillä sitten, että se oli niin kuin sen yhden eksä ja sitten niillä on kismaa tällä ja näin. Lisäksi tämä on kovin tämmöinen niin kuin, humoristinen, ehkä suoraan komediallinen, mutta humoristinen elokuva, että tässä on esimerkiksi just tämä tytön isä, mikä joutuu sitten, niin sitä näytetään pitkin elokuvaa, sieltä, ai vittu, mua on ammuttu nuolella, vaan apua, auttakaa joku, se menee siellä pitkin mettään, ja lopussa sitten se pääsee kotiin, mutta niin kuin, mitä sitten tapahtuu, sen saatte sitten, se voittaja, joka tämän saa, niin saa sen itse sitten nähdä. Mutta se, joku sanoo, että johan nyt sä spoilasit sen. No ei se nyt kyllä ole oleellinen spoilaus ole, koska ei se nyt mitenkään tämä elokuvan niin kuin pääasia ole, mutta hauska yksityiskohta. Ja niin kuin tosiaan sanottiin, niin tämä on erittäin suuri supertähti, kenen ensimmäinen elokuva tämä ihan oikeasti oli, että se ei ollut noilla ekstroilla juttelemassa, mitä mä en todellakaan ihmettele ollenkaan, mutta täytyy sanoa, että tämä kyseinen näyttelijä, siinä on selvästi nähtävissä, että niin kuin kyllä siitä tulee iso starpa vielä jonain päivänä. Tai no, siis sanotaan näin, ei se välttämättä sitä voi nähdä, mutta siis sanotaan näin, että on selvästi nähtävissä se, että tällä miehellä on kyllä niin kuin kykyjä, kyllä näyttelijän taitoja. Ja paljon tuttuja maneereja näkyy jo heti tässä ekassa vedossa sitten tässä. Muut näyttelijät on myös ihan hyviä, ja varsinkin tämä tyttö on kohtalainen suloinen ilmestys kyllä tässä. Että, siis kaikki periaatteessa on ihan ok tässä elokuvassa. Tämä on hyvin tehty, ja hei, itse asiassa musiikista vielä plussaa. Oli oikein mukava musiikki, siis semmoinen vähän erilainen musiikki, ja siis semmoinen niinku
Siis tosi, mä en osaa sitä hyräillä tähän hätään, fukki perkele ei osaa, niin perkele musiikkitunnit meni jäi väliin, kun crack-kokaiini olin polttamassa saakeli. Musiikit on omintakeiset ja hyvin sillain niin kuin swingaavat niin sanotusti kyllä, ja se oli lopputekstissä kyllä, että The Men Are Talking taisi olla se biisi siinä. Ehkä löytyy YouTubesta kyllä sitten tämän elokuvan nimellä. Ongelma tässä on vaan se, että niinku tässä on liian vähän vaan niinku murhia. Ne on monessa tämmöisessä teini-slasherissa, se on ongelma. Ja ihan oikeasti eilen kun kattelin tossa, niin kyllä siinä tuli videopukillakin, tuli parin kertaa unisilmään, sillä tavalla niinku nuokuin siinä. Okei, kello oli lähempänä puolta yötä sitten, kun oltiin siellä loppumetreillä. Mutta esimerkiksi tässä kun sanotaan tää, että the music teacher is garroted with piano wire. En mä kyllä muista tämmöistä kohtauksesta. Mä oon varmaan just silloin nukkunut kyllä. Mutta sen kyllä muista, että kirveellä lyötiin äijää suoraan päähän ja äijää lyötiin vasaralla päähän. Ja sitten se hauskin kohtaus, missä liikunnan opettaja pomppii trampoliinia, niin sitten se tunkee seipään siitä trampolista läpi ja sitten se tippuu edes takaisin pomppii siinä sen lävistyen siihen niinku seipään sen sinne. Itse asiassa sama kohtaus on vähän tuohon siihen fake traileriin, se, onko se Don't, se Eli Rothin Don't fake traileri, mikä tehtiin Grindhouse-filmi, niin se on varmaan vähän samalla lailla matkittu siitä se kohtaus tästä elokuvasta kyllä. Juu, no mitä sitä nyt sen enempää pihtaamaan, elikkäs elokuva tähti, josta puhun, niin tämä oli Brad Pittin ensimmäinen elokuva, herran jestas, Brad Pitt, sinä olet tehnyt murha-elokuva, slasher-elokuvan nuoruusvuosina, ja vaikea kyllä niin kuin kuvitella, että niin kuin, okei, tämä jätkä, mikä oli näin pienessä budjetissa, niin 7 vuotta myöhemmin se oli sitten Sevenissä. Jos nyt ihan videobukki oikein laskee, niin 7 vuotta myöhemmin oli Sevenissä ja about sitten niin kuin isoimpia starboja sitten omassa lajissaan sitten. Ja tämä elokuva on tämmöinen kuin Cutting Class, joo. Ja tämän nimi on sitten vähän tämmöinen kaksilaismerkityksellinen, eli joko että lintsaa, että lintsataan tunnilta tai sitten, että leikkelytunti. Tämä ei mitenkään kyllä suomeksi tämä nimi käänny tällään kaksinaismerkityksellä. Yritin kyllä. Mutta joo, tätä ei ikinä julkaistu Suomessa ja tässä on tosiaan mun tietääkseni, onko tämä nyt leikkaamaton versio. Tämä on itse asiassa tämä Vinegarin Blu-ray, minkä katsoin, niin tässä mainostettiin, että tämä on unrated versio. Siinä oli vielä jopa vertailu siihen, että mitä oli leikattu. Mutta en nyt tätä katsonut. Mä uskon, että tämä on varmaan se eurooppalainen versio, mikä on ollut aina tämä leikkaamaton versio. Mutta en nyt ihan päätäni pantiksi pistä sitten, että oliko se leikkaamaton vai ei. Mutta tämä olisi tarjolla sitten, ei nyt mikään lajityyppinsä valioita, mutta kyllä tänne nyt. Kyllä mä nyt 2,5 tähteen voin tälle varmaan tunkasta, että ihan jo niin kuin Brad Pittin niin ensiesiintymisen takia ja muutama hauskan korikohtaisia. Ja niin kuin siinä sillänsä, että ei tää nyt sinänsä niin kuin huonosti tehty elokuva ollut. Ja tiedättekö mikä elokuvan ohjaajan nimi on? Mun mielestä tää on hirveen hauska. Tän on ohjannut semmonen äijä, joka on ilmeisesti käsikirjoittanut paremmin tunnettu ja ilmeisesti jopa leikannut John Boormanin elokuvia, Chardonnay, vai jos nyt oikein ymmärsin sivukorvalla. Nimittäin kuuntelin tänään aamulla noista making of, tai sitä haastattelua. Niin tämän nimi on Rospo Pallenberg. Rospo Pallenberg. Ihan niin kuin keksitty nimi, mutta ilmeisesti ei ole. Se on joku puolalaislaavilainen, jotain sen tyyminen äijä. Mutta anyway, 2,5 tähteä Cutting Class, joulun pyhiksi sopivaa tappomismeininkiä kyllä siitä pukin konttiin. Eli jos haluat tämän, niin pistä kommenttia sitten ruudun alle, mutta muista, että sinun pitää olla kanavan tilaaja, että voit osallistua tähän kisaan sitten. Eli tilaahan kanava, tilaa hälytykset ja kirjoita kommenttia alle, jos haluat olla pelissä mukana, koska Cutting Class, it's got great ass! Brrkölle! Oi, nyt sitä crack-kokainia tänne brrkölle taas lähetys loppuun, niin saatana, nyt on koko sunnuntai aika sitten poltella crackia sitten. Niin, ei siinä muuta sitten. Kiitoksia, että jaksoit katsella ja huomiseen sitten vaan morjens!